loppuottelupari on selvillä. Oulun Kärpät vastaan Tampereen Tappara. Finaaleihin päästiin ja se on se, mitä me ollaan puhuttu koko kausi, että me halutaan sinne mennä ja siellä voittaa. Että nyt päästään mittaamaan melkoista dynastiaa vastaan itsemme. Erinomaista viikonloppua, hyvät Viikkomakasiinin katsojat, ja tervetuloa Makasiinin seuraan. Ari Vallinin ja Mika Kortelaisen kanssa seuraamme Kärpät-Tappara-finaalisarjaa. Mika Kortelainen, kun mietitään, syyskuun puolivälissä aloitettiin, nämä kaksi seuraa vastakkain ovat tähän pisteeseen päässeet. Minkä takia, mitkä suurimmat syyt ovat? No se liigassa menee ylipäätänsäkin sillä lailla, että sun pitää runkosarjassa olla kärki nelikossa. Et sieltä tulee aina yleensä se voittaja, tai ees, no joo, kahta kertaa lukuun ottamatta aina tulee. Se tarkoittaa, että sulla on pitkä kausi takana, paljon onnistumisia, paljon hyviä asioita tehty, pelaajan itseluottamus on korkealla, ja se kantaa myös playoffeissa asti. Aina jotain poikkeuksia tulee, mutta näidenkin joukkuiden tarina on hyvin samankaltainen. Kärpillä tietenkin vielä huikea, ja Tapparalla se kokemuksen pankki, että nyt ollaan kuudetta kertaa finaalissa. Niin, Tappara. Miksi Tappara on tässä pisteessä? No, Tappara on siksi tässä pisteessä, kun on niin hemmetin hyvä jääkiekkojoukkue. Se on sitten muuta. se on vaan kylmä fakta. Kyllähän nyt yhteistyölätkä ja toi kokemus ja toi taito, mikä tuossa joukkueessa on. Ja lähdettiin kauden alkuun katsoa, minkälainen pakisto siellä on. Hyökkäyksestä tietenkään puhumattakaan, mutta pakistot, siinä on 6-7 EHT-tason jätkää puolustamassa, niin kyllähän tuo Tapparan pakisto on semmoinen, mikä hoitaa semmoista peliä, pystyy liikuttamaan kiekkoa, pystyy liikuttamaan itse kiekkoa jalan kanssa, ja sitten tuo muu hyökkäys tuohon päälle, niin kyllähän siellä on semmoinen rosteri, jolla pitää tässä vaiheessa olla kivetaistelemassa. Ensimmäistä kautta päävalmentajana SM-liigassa luotsaava Mikko Manner on johtanut heti joukkueensa liigafinaaleihin. Huiman saavutus, me kävimme Oulussa tutustumassa. Minkälaisesta miehestä ja valmentajasta on kyse? Vaasalaislähtöisen Mikko Mannerin olemuksesta loistaa poikkeuksellinen avoimuus ja välittömyys. Lapsuuden ihastus jääkiekkoon oli niin ikään välitöntä. Mä olin semmoinen luokkakaveri kuin Pakholmin Make, terveisiä vaan Makelle, niin oltiin samalla luokalla, tosiaan ykkösluokalla Vaasassa Huutoniemen ala-asteella. Ja sitten Make oli liittynyt Vaasan Sporttiin ja sitten itse vei tie sinne mukanaan, ja siihen jäi niinku koukkuun välittömästi. Että se oli kyllä jotenkin vaan niin siistiä, se jään mukana tuoma semmoinen tietynlainen vapaus. Ja sitten se sosiaalisuus tietenkin, mitä siihen jääkiekko tuo mukana, ne ystävyyssuhteet ja ne tunnetilat, mitä urheilu antaa ja ne kaikki hölmöilyt yhdessä ja sitten niistä kasvamiset eteenpäin ja sitten semmoinen tietynlainen oppia ikä kaikki fiilis, niin ehkä se sieltä tuli sitten. Ihan mäkin on noussut Sportin edustusjoukkueeseen B-junnuista ja sitten seuraavana vuonna A-junnu ikäisenä tuommoisena 18-vuotiaana, niin meillä oli nelosketjus, meillä oli irtokarkkeja hanskoissa mukana, että me jaettiin toisillemme siinä, että anna yksi värillinen tänne ja tällaisia, että nyt kun kuvittelisit, että itse tuosta valmennat aikuisten joukkuetta ja sitten sinne tulisi joku Rasmus Kupari irtokarkkien kanssa, niin saattaisi vähän olla fiilis erilainen, että... Ensimmäistä kauttaan SM-liigassa valmentavalla Mannerilla on matkan varrella tarttunut oppia monelta mestarivalmentajalta.
Erkka Westerlundia, Jukka Jalosta, tietysti Kari Heikkilä ja Risto Duffaa, näitä kokeneempia menestyneitä Kari Jalosta. Ja sitten totta kai viimeisimpänä niin Marjamaa Latelta oppii erittäin paljon, että vaikka Late on mua nuorempi, niin kyllähän tietysti paljon kypsemmän oloinen ihminen. Ja valmentajana oli paljon kokeneempi kuin minä. Ja yksi tärkeimmistä kumminkin on sen niminen kaveri kuin Timo Turunen, Takatukka Turunen. Oli mulle aikoinaan, mä en Sporttiin enää mahtunut pelaajana pelaamaan, niin mä lähdin Kaaliksiin Ruotsin kakkodivisioonaan. Hän valmensi sitä. Ja hän niin kuin, sai mut omana pelaajana persoonana niin kuin kukoistamaan. Mä nautin pelistä. Hän niin, osasi vetää oikeista naruista. Hän osasi opettaa tämmöisiä hallittuja riskejä omalla positiivisella persoonallaan ja sieltä tarttuu paljon semmoista peli-iloa itselle. Kärpät on ihastuttanut tällä kaudella uudistuneella pelitavalla. Taktisten kuvioiden ja suuntaviivojen suhteen Mannerilla on jatkuvasti antennit ylhäällä. Yritän pysyä ajan hermolla ja ei ole olemassa oikeaa eikä väärää tapaa pelata. Ja meidän pelikin on ymmärretty monissa piireissä täysin väärin ja Pohjois-Amerikassa NHL:ssä niin taktisuus on viety vielä monta kertaa kovemmalle tasolle. Et esimerkiksi joku aloitukset siellä, kaikki 9 aloituspistettä, niin on etukäteen suunniteltu kaikki teot, mitä siinä tapahtuu. Monivuotiselle Kärppien kapteenille Lasse Kukkoselle päävalmentaja jakaa vuolaasti kiitosta. No se on varmaan semmoinen juttu, että sitä ei osaa arvostaa niin paljon kuin sitä osaa arvostaa sitten ehkä joku kaunis päivä, kun se Lasse ei enää ole siinä omassa joukkueessa pelaajana. Että hän on kyllä tehnyt musta paljon paremman valmentajan tänä vuonna, koska hän on nimenomaan hyvä tulkitsemaan näitä valmentajankin niin kuin sielun tilanteita. Että jos mä oon puhunut esimerkiksi, että mä haluaisin valmentaa tällä tavalla ja sitten jos mun puheet ja teot on ristiriidassa, niin Lasse osaa tulla kertomaan ja pysäyttämään ja sanomaan, että hei, Mikko, sä halusit tällä tavalla valmentaa, nyt sä touhuat näin. Lasse Kukkonen johti tiistaina Kärpät finaalisarjan ensimmäiseen otteluun Tapparaa vastaan. Tarkassa väännössä maalit olivat tiukassa ja hanat aukesivat vasta toisessa erässä. Junttilan pystyyn, Mäenalanen takaisin Junttilalle. Junttila veivaa! Veivaa tämän finaalisarjan avausmaalin! Keskustaa paikka ja Junttilan ranne laulaa tuhoisasti. Kärpät johtaa 1-0. Päätöserässä Tapparan otso Rantakari taklasi niskahumalojaa pään seutuville ja lopputuloksena Rantakarille 2+10 minuuttia päähän kohdistuneesta taklauksesta ja humalojan ottelu päättyi kyseiseen tilanteeseen. Tappara selvitti alivoiman, mutta se ei hallitsevaa mestaria paljon auttanut, kun Kärpät ratkaisi ottelun viimeisellä minuuteilla. Charles Bertrand viimeisteli Julius Junttilan esityöstä oululaisten upean 2-0 osuman. Kärpät iski vielä kertaalleen tyhjään Tappara maaliin ja 3-0 lukemin Jukka Rautakorven joukot marssivat haavojaan nuolen kohti seuraavaa taistelua. Kolmanteen erään parannettiin selkeästi. Luultiin muutama siellä ylärimaalle ja jokunen paikkakin vielä, että meillettiin tasuri saada. Että vähän se toinen maali totta kai oli sitten semmoinen, mikä tavallaan katkaisi sitä peliä, kun tuli niin lopussa se. Mutta ei katsella peräpeiliä, että nyt yritetään löytää aseita ja askeleita seuraavaan otteluun. Yksi ase Tapparalta oli poissa, kun Otso Rantakari sai yhden ottelun pelikielon taklauksestaan humalojaan. Se tiesi suurempia peliminuutteja muille puolustajille ja avauserässä Aleksi Salonen käytti tilaisuutensa hyödyksi iskemällä komealla laukauksella Tapparan 2-1 johto-osuman. Ottelun ratkaisu nähtiin toisessa erässä, kun Charles Bertrand iski Tapparan viisikon lievällä avustuksella pelin tasoihin. Erän puolivälin jälkeen Jasse Ikonen taisteli tiesä kiekolle ja iski lukemat 3-2. Päätöserässä Kärpät viimeisteli ottelun loppulukemat, kun Miika Koivisto löysi pakkipaarinsa Sean Heskan maalin edustalta ja 4-2 lukemin Mikko Mannerin Kärpät otti toisen kiinnityksen Kanadan maaliaan. Mä oon edelleen sitä mieltä, että meillä on ehkä parempi pelituntuma siitä IFK-sarjasta, että ei tässä kannata liian tärinasolla, että jompikumpi sieltä tulee aina näissä peleissä voitto tai tappio, että ei tarkoita mitään muuta kuin sitä, että me ollaan vähintään kuudennessa pelissä ja pelataan pitkälle ensi viikko. Jos on Lasse Kukkosesta ollut suuri apu Kärppäkäskiä Mikko Mannerille, niin vähintäänkin samaa voi sanoa ruotsalaisyökkäjä Niklas Lasusta. Kärppien sentteriosastolla viilettävä 28-vuotias ruotsalaisyökkäjä Niklas Lasu on vakuuttanut oululaisten riveissä kuluneella kaudella. SHL:stä Frölundan riveistä liigaan tullut hyökkäjä on pelannut uransa parasta kiekkoa ja vakuuttanut valmennusjohdon toimintatavoillaan.
Niklas on vähän niin kuin lainausmerkeissä sanoisi coachina täydellinen pelimies, mitä valmentaja voi omaan joukkueeseen saada. Että on itse saanut tässä 5 vuotta olla liigamaailmassa mukana, niin on muutamia nähnyt tuommoisia niin sanottuja vinnarskalleja, eli tämmöisiä, joilla on voittajan luonne. Ja Niklas kuuluu siihen kategoriaan, Mika Pyörälä, Lasse Kukkonen. Eli semmoisia pelaajia, ehkä tulee vielä valmennustiimistä Toni Sihvonen, että semmoisia pelaajia, jotka ikinä ei tee itsestään numeroa, ikinä ei sano muista ihmisistä mitään pahaa ja aina yrittää joka päivä tehdä sitä vieruskaverista paremman. 8 kautta Frölundassa pelannut ruotsalainen tuli Kärppiin uusien haasteiden perässä. Jag ville testa något nytt helt enkelt, se något nytt, lära mig något nytt och när jag spelar i Frölunda så spelar jag mot Kärpet några gånger så jag visste att det var ett bra lag. Lasu ei välttämättä loista Kärppien laadukkaassa joukkueessa kirkkaimpana tähtenä, mutta siitä huolimatta ruotsalainen on yksi joukkueen tärkeimmistä palasista. Himo kehittyä koko ajan pikkusen paremmaksi. Niklaksella on kyllä tätä ja sen näkee kaikessa sen käyttäytymisessä kauden aikana. Että ensinnäkin harjoitus vimmaa ihan huikea, hän tekee paljon ekstraa ja sitten hän